Ei muuta kuin morjesta vaan kaikille. Se on tänään 3. päivä kesäkuuta ja päätettiin lähteä taimenjahtiin tänne Ylivuokkiin. Tämä Ylivuokki sijaitsee täällä Suomussalmen aikalla, voisi sanoa, että itärajan tuntumassa ja varmaan yksi suosituimmista Suomussalmen kalastuskohteista. Tämä lupa, mikä tänään otettiin, niin käsittää Kevättijärven, jossa on muun muassa ihan tämmöistä hyvän kokoista ahventa ja sitten lohikalla. Sitten itse missä tänään tällä luvalla kalastetaan, niin on nämä lähialueen kosket, eli tässä mitä on Saarijärvää ja Palojärvää, niin näette lähialueen koskialueita kalastellaan. Ja kohdekalana itsessään tänään tosiaan taimen meillä tässä on. Ja kalalajeina näissä on ahventa, harjusta, haukkaa ja sitten sitä istutettua taimenta. Saattiin tosiaan tuossa jonkin aikaa sitten tietoonkin, että tänä keväänä näistä taimenta on istutettu. Eli jos sattuu taimentärppi tulemaan, niin voipi sanoa, että se on viime vuoden tai sitä vanhempi kalaa. Tuossa aloitettiin tämä aamu tuolta Saapaskoskelta. Siinä mitä katsottiin, että hyviä kohtia olisi voinut olla, niin oli itse asiassa sillan aluskohta ja sitten se sillan välitön läheisyys ja sitten lisäksi se niska-alue, mutta tuolta Saapaskoskelta ei onnistuttu kalasaalista saamaan. Nyt tultiin tosiaan tähän Paasukoski-Saarikoski-alueelle. Eli tässä on kaksi tämmöistä vähän pienempää koskiosuutta. Kalastettiin ne molemmat ja ihan semmoista hyvännäköistä kohtaa oli varsinkin tuo Saarikoski alueelta, mutta siitä ei tärppejä ruvennut tulemaan. Sitten nyt viimeinen alue, mihin me lähdetään suuntaamaan, niin on nyt tuo Palokoski. Se on tuon kartan mukaan tämmönen pikkusen leveämmä oloinen koskialue ja luultavasti nyt ihan kohtalaisesti vettäkin siinä saattaa virrata, kun tulva siinä on menneillään. Vaan lähdetään seuraavaksi tosiaan tuonne Palokoskelle suuntaamaan. No niin, nyt me tultiin tähän viimeiselle koskiossuelle, mitä tänään ruvetaan tässä kalastelemaan. Ja tosiaan Palokoski on tämä seuraava paikka sitten. Ja tämä siinä suhteessa vähän poikkeaa näistä muista koskipaikkoista, mitä tänään on kalastettu. Että tästä niskalta lähtee tänne alaspäin vähän tämmöinen miedompi virta, ei hirveän voimakas virta ole tuossa, kohtalaisen syvää. Hyvää vettä on tuossa. Ja sitten tuossa jonkin matkan päästä sitten kuitenkin tulee semmoinen vähän voimakkaampi koskialue. Lähdetään seuraavaksi tuohon niskalle. Siitä lähdetään heittelemään kokeilta aluksi sitä niskan kohdalta, että onko siinä kaloja. Ja sitten siitä lähdetään tänne alaspäin, missä on vähän tätä miedompaa virta-aluetta. No niin, niskan kohta tässä saavuttiin. Katsotaanhan seuraavaksi, että millä välineellä sitä tänne on tullut kalastettua. Ihan ensimmäisessä kohdassa rupesin heittelemään tämmöisellä melko monivärisellä taikalureessilla. Ihan tämmönen kohtuu pinnassa tuleva lippa, melko monelle kalalle sopiva. Ja taimentekin tällä on jokunen kala joskus tullut saattua. Ihan hyvä lippa, mutta ei tuohon ruvennut tärppäämään. Sitten seuraavana pelinä ajattelin, että laitetaan tämmönen savakekeri pinkki lippa ja tässä on sitten vähän enemmän painoa, vähän syvemmällä tuleva lippa ja hyvinkin monelle kalalle sopiva ja tosiaan hyvin nyt tommonen räikkää, että ainakin kala alkaa huomaamaan tuommoisen lipaa.
Vaan seuraava kohta nyt kun tullaan tähän Palokoskeen, niin ajattelin kokeilla ihan tämmöstä punaista väritystä. Ja Pete lottolippa varmasti melkeinpä kaikille tuttu. Hyvinkin tämmönen luottopeli sopii erittäin monelle kalalajille ja taimenellekin. Vallan mainio peli. Pyöräytetään tuo siiman päähän ja mennään kädet täristen tuohon niskan kohtaan heittelemään. No niin, mehän ollaan nyt tuotu survitte puoleen väliin tätä Palokoskea. Ja aikaisemmin tosiaan tässä Palokoskella ei ole tullutkaan käyttöön. Ja tämä on oikeastaan tämmöisikin kevätpaikaksi on oikeinkin hyvä, mitä meillä kokemuksia on. Niin meidän mielestä vähän keväämmällä se taimen viihtyy tämmöisessä vähän kevyemmässä virrassa. Ja tämä on just semmonen paikka, missä se taimen voisi hyvinkin olla. Vaikka istustalla onkin kyseessä, niin tässähän tosiaan on taimenet päässyt vähän pidemmän aikaa jo olemaan, koska nyt tänä vuonna ei vielä istusta ollut. Vähän epäillään, että kun kylmä vesi on tällä hetkellä, niin saattaa kalat olla nyt vähän erikoisemmissakin paikkoissa. Tuluva on loppujen lopuksi tämmönen aika kevyt, ei ole enää ihan hirveä tuluva tässä. Tyypillisiä kohtia, mitä tämmössä paikassa lähdetään heittelemään, niin on tämmöiset akaanvirrat ja sitten nuo isommat kiven taukset. Ja vähän tämän virtaa kun seuraa, niin siellä huomaa tuommoisia erilaisia pyörteitä ja kaikkea. Kun tämmöistä rupeaa seuraamaan sitä, minkä näköistä se on, niin se antaa paljon vihjeitä siitä että missä niitä kaloja voisi olla. Ruvetaan tässä seuraavaksi kahtelemaan kiven kohtia ja niihin sitten vaan heittoa ja kahtaa mitä tapaa. On ison tuntunen kala. Keskeltä virtaa otti tämä. Ihan isän tuonne pohjaan kiinni. On taivehan se on. Muljuu vaan tuossa paikalla. Ei sen verran iso kala tuntuu, että ei ehkä hirveästi tuppa antaa tuonne. Ihan tuonne pohjaan juntta. On iso kala. Katsotaan joko se paavi antaa. No niin, sieltä nousi. Ai että, kyllä se pulssi alkoi nousemaan. Kevää ensimmäinen taime ja oikein hyvän kokoinen. Oikein hyvän kokoinen taime vielä. Tääpä irrottaa tuosta kalaa esiin. Mennäänpä itse tuohon vähän rannan puolelle, niin ei ainakaan karkkuuteta tätä kallua. No niin, tämmönen taive ja tosiaan rasvaevä näkyy tuossa peukalon kohdalla, niin rasvaevä tosiaan leikattu ja päälle 50 senttiä taimenilla on pituutta. Ja tosiaan otti tuohon punaiseen peteen lottolippaa ihan tuosta keskeltä virtaa. Ja
useamman kerran oli jo tuohon kerennytkin heittää, niin kyllä se lopulta napsahti. Sitä pidemmän aikaa katsottiin, että hyvän näköinen kohta tässä on ja että oletettiin, että kalapaikka voisi olla kyseessä. Ja näinhän se epäilyt taas paikkansa piti ja komea istaritaimi siltä tuli. Ei muuta kuin verestetään kalaa ja laitetaan kamppeita kassaan ja lähdetään tästä kohta sitten autolle päin, että lupa on saatu nytten täytetty. No niin, sitä aletta reissussa päästä loppupuolelle ja tässä on makkaratkin keretty syyä ja nuotiella pikkusen istahella. Itessä mitä tässä reissusta kätteen jäi, niin nuo koskiosuet loppuisi aika tommoseen lyhyen oloseen. Ja siellä välillä semmoseen vähän syvempikin monttuja näytti olevan, mutta näin kevät aikana sitä ei hirveästi saa selvää, että minkä näköinen se sitten ihan kesällä on, mutta kesällä mitä on käyty reissuja tekemässä, itse ei olla tässä niin koskella käyty kalastamassa, mutta ohi mennessä huomattu, niin kesällä aika vähäistä on tuo vesimäärä, että sinänsä näin keväällä alaiku kesästä on ihan mukava tässä kalastamassa käydä. Jos kesällä tänne kalalle lähtisin, niin varsinkin sitten nuo syvemmät poterot, niin ne olisivat kyllä semmoisia, että mitä kannattaa sitten ruveta tarkemmin perkkaamaan, että luultavasti kesällä se saattaa hyvin olla jossain syvissä monttuissa kivien takana ne kalat. Mutta kiitoksia, että katsoitte tämän videon ja laittakaa alas kommenttia videosta ja katsellaanhan ensi jakson parissa. Moro!